EK julkaisi tänään keväällä tehdyn investointitiedustelun tulokset. Tiedustelussa kysyttiin suomalaisten teollisuusyritysten investointeja Suomeen sekä myöskin T&K-toiminnan tutkimus- ja tuotekehitystoiminnan kehitystä. Tiedustelun keskeinen havainto on se, että kiinteät investoinnit, siis investoinnit koneisiin, laitteisiin, rakennuksiin, ne supistuivat vielä viime vuonna 2% vauhtia, mutta tänä vuonna niiden arvioidaan kääntyvän noin 3% kasvuun. Tämä kasvu on erittäin myönteinen merkki. Se antaa toivoa siitä, että investointitilanne olisi kääntymässä parempaan päin, mutta täytyy todeta, että tämä 3% luku on vielä varsin matala. Investointien volyymi, kun otetaan hintojen nousu huomioon, ei vielä tänä vuonna kovinkaan paljoa kasvaisi ja investointien taso jäisi melko matalaksi. Investoinnit ovat myöskin tällä hetkellä selvästi pienempiä kuin pääomakannan kuluminen, eli edes tämä 3% lisäys investointeihin ei riitä kääntämään teollisuuden pääomakantaa nousuun, vaikka se onkin toki erittäin hyvä signaali antaa uskoa tulevaan. Heikompi tulos tässä tiedustelussa on sen sijaan se, että tutkimus- ja tuotekehitystoiminta, siis uusien innovaatioiden löytämiseen käytetyt rahat, ovat laskussa Suomen teollisuudessa. Tämä on merkki teollisuuden voimakkaasta rakennemuutoksesta, jossa ennen kaikkea ne sektorit, jotka ovat käyttäneet paljon panoksia tutkimus- ja tuotekehitystoimintaan, ovat vaikeuksissa rakennemuutoksen keskellä. Täytyy toivoa, että uudet alat, kasvavat alat, korkean osaamisen palvelualat esimerkiksi pystyisivät osaltaan korvaamaan tätä teollisen tutkimustoiminnan vähenemää. Tälle vuodelle teollisuus ennustaa noin 5% vähennystä tutkimus- ja tuotekehitysmenoihin. Eli investointitiedustelun viesti on kaksijakoinen. Kiinteissä investoinnissa hieman parempaa, mutta ei vielä mitään kovin vauhdikasta menoa. Tutkimus- ja tuotekehitystoiminnan murros jatkuu edelleen.